mutta yksi tämmöinen merkittävä muutos on ollut se, että oppinut, että kaikkea työtä ei tarvitse tehdä, kaikkia meilejä ei tarvitse lukea, niihin ainakaan ei tarvitse vastata. Et se vie pois sitä semmoista niinku riittämättömyyden tunnetta ja sitten niinku huomasi, että okei, tällehän tämä ratkeekin, että tekee vain pienen osan siitä. Mä aloitan työpäiväni yleensä suihkulla, koska logistiikan niin salliessa niin tulen kesät talot polkupyörää töihin ja käyn suihkussa vain vaatteet ja se antaa semmoisen hyvän nopean startin työpäivään ja yliotteen kaikkiin muihin, jotka tulee unisenäkömpiin lämpimistä autoistaan, että se on hyvä tapa aloittaa. No, mun päivät on rakennettu silleen, että kaikki sellaiset palaverit ja tapaamiset, jotka on minun initioimia tai kutsumia, niin ne on lähtökohtaisesti 45 minuuttia 15 minuutin tauolla tai 20 minuuttia 10 minuutin tauolla, riippuu kestosta. Lisäksi siellä on niin kuin vakiona lounaalle varattu tunti, ja mä en syö tuntia, mutta siinä ennen tai jälkeen pystyy sitten niin kuin tekemään muuta tai vapaa-valintaisesti, että siinä on tämmöisiä pieniä taukoja sijoitettu pitkin päivää. No mä ensinnäkin suhtaudun sähköpostiin, että se on tämmöinen hitaamman kommunikaation väline, eli siihen ei ole oletettavaa, että reagoidaan välittömästi asioihin, jotka tulee sähköpostilla, jolloin esimerkiksi näissä pienissä väleissä, niin siinä kerkee hyvin katsoa, jos on vartin väli kahden palaverin välillä, niin vilkasta, että onko siellä, palaako maailma, ja sitten kun on se rauhoittava havainto, että ei pala vieläkään, niin voi sitten taas keskittyä seuraavaan palaveriin. Että tämmöistä niin kuin tilannekatsausta väleissä, ja sitten jossain kohdalla, useasti ehkä illemmalla sitten, niin tämmöinen niin kuin päivän putsaus sitten sieltä isompi, jos siinä on päivän mittaan jäänyt sitten jotain. No, mä oon itse siirtynyt ja myös omassa organisaatiossa sekä johtoryhmää että laajemminkin niin siihen, että erityisesti tämmöistä sähköpostista ja passiivisesta viestinnästä, että käytetään yhteisiä työtiloja, mä viestin blogilla henkilöstölle statuspäivityksillä, jotka eroaa siinä, että ne ei täytä kenenkään readeriä ja niihin ne voi avata keskustelua, jonka muutkin näkee, eli sähköpostivastaus jää niin kuin kahdenväliseksi ja pyrkinyt niin kuin enemmän ja enemmän menemään, että esimerkiksi johtoryhmän kokoukset on tämmöisissä työtiloissa, johon viedään materiaalia ja jossa käydään sitten, niin kuin, johon kootaan päätökset ja aktiviteetit ja muut, että se on ehkä tässä työkalurintamalla nyt niin kuin uusinta tai mitä olen sanotaan vuoden puolentoista aikana soveltanut. Mä teen, mun illat on niin kuin sekaisin töitä ja vapaa-aikaa, että mä en niin kuin osaa sanoa sitä, että missä menee niin kuin rajat, että teen silloin, kun en ole lenkillä tai en laita ruokaa tai en tee jotain muuta, niin voin tehdä yhtä hyvin töitä, mutta että viikonloppuja mä en tee ollenkaan. Että viisi arkipäivää on tällainen, että ne on erilaisia aktiviteetteja, jos on paljon työaktiviteetteja, niin kuin valveilla oloajan ja sitten viikonloppu on puhdasta vapaa-aikaa. Mua ainakin inspiroi niin kuin kaikki tämmöiset uuden oppiminen, uuden löytäminen, se, että organisaatio kehittyy, tietysti kaikki niin kuin kaupalliset asiat, kun saadaan jotain hyviä kauppoja, juttuja, onnistumisia, niin kyllä semmoinen, mutta tämmöinen eteenpäin meno, että itse oppii uutta, löytää uutta, keksii uusia asioita, näkee, että ihmiset ympärillä tekee sitä samaa ja on innostuneita, niin se, että mä en ole hyvinkään paljolti semmoinen niin kuin tasaisen homman pyörittäjä, että mä kaipaan niin kuin uusia juttuja tasaisena virtana, että kestää tämä inspiraatio. Yksi tämmöinen merkittävä muutos on ollut se, että oppinut, että kaikkea työtä ei tarvitse tehdä, kaikkia meilejä ei tarvitse lukea, niihin ainakaan ei tarvitse vastata. Kaikkia tarjolla olevia tehtäviä ei tarvitse tehdä, että se vie pois sitä semmoista niin kuin riittämättömyyden tunnetta ja tuo niin kuin hallintaa, että sä voit valita niistä ne, mitä sä haluat tehdä ja loput vaan jää sitten niin kuin ihan sujuvasti pois, niin se on ehkä semmoinen
iso havainto, jossa jossain vaiheessa niin kun se kuorma alkoi kasvaa niin kun isoksi, niin sitten niin kun huomasi, että okei, tällehän tämä ratkeekin, että tekee vain pienen osan siitä. No, kyllä mä näen, että vielä lisää haluaisin kehittää tämmöistä niin kun, uuden tyyppistä viestintää ja kommunikaatiota, eli tällaisten niin sisäisten kuin ulkoisten sosiaalisten medioiden ja vastaavien käyttöä, että kyllä mä niin kuin vielä sanotaanko seuraavaa sukupolvea ihailen, miten sujuvasti ja niin kuin pienissä väleissä ja arkisesti se hoituu, että itselle vielä se on enemmän semmoinen, että täytyy niin kuin aina pitää mielessä ja muistuttaa, että tällaista voisi tehdä ja nyt olisi ehkä hyvä pistää statuspäivitykseen jotain tai kommentoida jotain, että se ei ole vielä kauhean luontevaa, vaikka sitä teenkin, että siinä on niin kuin varmaan paljon oppimista ja kehittämistä. Ja silloin tavallaan myös, että ei tai niin kuin kuormiteta toisia sitten niin paljon tällaisella esimerkiksi suorilla viesteillä ja vastaavilla.